No niin, morjesta vaan. Se ollaan täällä taas Kokin kanssa pelailemassa Skyblockia ja mietitään tuli Tää, tää servulle ja Kokki Oinas, ensimmäinen asia mitä se teki, se löi minua. mä unohdin, että sulla oli puoli HP:tä jäljellä. Elä nyt syytä minua. Ensimmäinen asia mitä sä teet, niin sä lyöt minua. Kyllä No semmosen joo. kuolee, tiedäkö. No niin, jos on puoli HP:tä. Siinä ei ole laavaa onneksi. Niin, mut arvaas muuten missä mulla on niinku pikkiä ja muuta Invissä. Onneksi mulla oli Sulla oli suuri osa tommonen. tavaroista tuolla niinku tuolla. Sulla oli tasan yksi pikki Invissä. Oliko? Oli. Ohuh. Koska me kaikki tavarat piti laittaa ainakin silloin chestiin, me lopetettiin. Ei joo, mä en laittanut miekkaa muuten. Ja paria puupalaa. No, Mä niitä laitoin mä en kaikki saanut. arvokkaat. No hyvä. Sä menit hakkaan koblee saman tien. No, mulla ei ole enää. No, ei, meillä on arkossa 22. Ei riitä. Mut pitäisikö meidän pitää tämmönen pieni niin sanottu videopaussi ja hakata vaan koblee? Ois joo. Okei. Ai Oi kamala! ai! Mulle kävi ihan samalla lailla, paitsi että mä en tulessa. Täällä on vettä. Hajota toikin. Noin. Perhana, se yhtäkkiä jäätyikin vaan. Oi, Tähän oi. tarvitaan lisää soihtuja. Ja kun mulla jääty ihan samaan aikaan. Tää oikeastaan, mä teen noin. Nyt se ei Hei. pitäisi pystyä jäätymään enää. Joo, niin. Mut miksi meillä ei ole puuta kasvamassa? Kai meillä on saplingi jossain. On, meillä on kaksikin. Mut hei, farmi. Se me tehdään kans jossain välissä. Joo, mut jos me eka hakataan koblee tässä, niin... Yeah. Mä tosin kuvaan ja speeduppa. Joo. Laittaa vaikka 50 kertaa se speedupin, niin näkevät paljon sitä koplea tulee hakattua. Niin, siinä tulee nyt tosi helposti muuten väitteet, että joo, otitte vaan kreatiivilta kople. Totta. Mä en osaa speedupata. Pitäis... Eikö speed apata? Tässäkin opetella. Se on helppoa. Millä sä editoit ees? Vikas. Sit sä opetat. Mä oon kyllä vaihtamassa varmaan tohon Adobeen, mutta se saa ottaa. Joo. Onneksi oli vettä alla. Okei. Juissi. No, Haluatko tulla hakkaan tän mun kobleen täältä, että mä pääsen poiskin? Ei sitä. Oi voi, tämäkö? Se. Kiitos. Minä vahingossa väärä blokki. Niin, se hajos. Mä saan puolitoista stackia. Mitä tää on? Mä sain yli. Ei Plus tulla mut puhut. Spideri, se on saatava hengiltä. Noniin, hei. Tavarat Invi ja tonne. Tää on nyt sarketilanne. Toi tyyppi on Oho. saatava hengiltä. Mä tuun sun henkiseksi tuoksi. Terveisin nimittäin kalastus. Ja parhautta niin. ruoka. Et Tai sä tiputa sängyt. sitä. Sängyt oikeastaan se. Mä tuun hoitaa se väistyy. En... Oi voi! Kumpaan mä osuin? En suu. Mä en osunut Se suun. Spideri putos samaan aikaan kuin minä. Oi voi. Ei ollut mun syy tällä kertaa. Ei olla, mut nyt ollaan tasoissa. Niin ollaan. Mitähän mä saan tuolta alhaalta? Tiedätkö mikä meni siinä? No.
Menikö sun kaikki kobles Ei, siinä? mä tunkin ne chestiin. Huhhuh. Mä oon järkevä ihminen, hei. No mä en tunkenut, mutta mä en tippunutkaan. No niin, mennään. Sun kanssa. Oliko sun pakko tiputtaa se? Sä pudotit! En. Sä tiputit se ja samalla tipuit itekin. Au. No niin, sijaan koblet. Noin. Nyt tehdään näin. Nyt laitetaan yksi vesipuketti valumaan tosta. Otetaan Jees. tosta keskeltä uusi. Ei pudota vesipuketin kanssa. Ja pistetään tosta ja ruvetaan väsäämään helmetin. Ois käynyt huonosti, jos ois tippunut. Mut miten me tehdään tän bedrockin kanssa? Se jää siihen ja sille tasolle tehdään se koble juttu. Sitten meidän pitää eka niinku mennä alemmaksi koblen kanssa, että saadaan Ei dirtti tarvi, kun me pois. mennään tohon ja me ruvetaan vaan hakkaamaan niin dirttei pois. Ja sitä me laitetaan lisää noita judui. Okei, enköhän ymmärtänyt. Niin, nää sitä vedet vettä. vois ottaa. No otahan, nyt meidän pitää saa ensin vielä Ota aika johonkin. tarpeeksi vettä pois. Täh? Että Ota. ota aika tarpeeksi vettä pois. No meillä on tässä nyt uusi kuin ei ole. Laita sen keskelle vielä. Fuck. Ei kun tähän reunaan. Siinä Tähän on jo. reunaan. Siinä on jo. Tossa Onko? ei ollut. Nyt Noniin. siinä on ikuinen vesi. Jep. Hyvä, sit voit... Hetkonen. Onko? Nyt on pakko testata. No meillä on kuitenkin vaikka missä tätä nyt jo. Joo, se riittää. Sinne meni taas, ei kun ei mennytkään dirttiin. Mä teen pikin itselleni. Ei Tehdään siinä näin. vielä. Vedet helvettiin. Oh. Nyt älä sit putoo. Sattuu. Ei, täällä on vettä ihan tarpeeksi. On siellä, mut ei täällä oo enää. Miksei? Mä otin ne pois. Laita vesi tohon keskelle. Ding. No niin, kiitos. Okei, tää ei ollut ikuinen vesi. Mut huomaat sä, tuolla roikkuu yksi vesi. Tuolla on vettä. Me saadaan Joo. uusi ikuinen vesi tehtyä kyllä. Joo, mä hukkasin yhden dirtin taas. I'm gonna kill you! No. Mut mä rupeen... Ui. Mä rupeen laittaa näitä kopleita tänne, että et sä ehkä tapaa ittees. Joo. Kunhan et bloki sitä sourcea siitä. Mä ajattelin tehdä siihen ikuisen veden. No niin. Noin. Se... Missä se show? Varakki oikeesti. Tää? Sinne meni taas dirtti, että varakki, jos sä missaat jotain. Meillä on onneksi paljon vettä tallessa. No, mut dirttiä ei saada lisää. Niin. No se ei mennytkään. Tää on ehkä niinku... Miksi Haluatko tuohon ei si- tuu ikuista vettä? Moi! Ei. Moi. Hyvä vauhti, sä lähit sinne alaspäin menemään. Joo, kato, se on mun style, että mä otan tosta... Oi, kamala. Noin. Taas se menee. Ja sit otan messääkin. Mulla on vesipuketti hullu. Mut mä tiesin, että sä saat sen vesijutun kiinni. Siellä se menee. Ei mihin tää se lähti. Se lähti pois. Mä otin sen just pois sillä hetkellä, kun sä löit mua. Just. Mä luotan sun taitoihin sen verran. No, ota se dirttikin! Come on. En mä nyt niin nopeasti pysty sukelta. Ota se dirttikin. Menossa puolivälissä. Mä en pysty tippuun sitä nopeammin. Se tippuu yhtä nopeeta kuin minä. Itse asiassa pystyt putoon nopeammin. No, Pelaaja niin putoaa nopeammin. Siinä oli liian lyhyt välimatka se. Fun fact. Sä elos. Oh. Ihme, kun et ottanut vettä pois vielä kostoks tosta. Tää ei tuu nyt ikuista vettä, he. Peli onko se Mä rikoin jo peli. Tästä ei tuu enää ikuista vettä. No nyt siinä on ikuinen vesi. Ei oo. Se ei pysy ikuisen veteen. Mitä tää niinku sieltä alla ei oo blokkia? Niin. Lakaaks tää servu vai lakaaks minä, mut nää vedet ei hävitä tästä alta. Et meillä on ikuinen vesi sit tossa alla hillumassa. Ui kamala. Otit sit vähän... Jos mä otan nää kaktukset turvaa tässä välissä. Kunhan et heitä niitä Mä alas. just taisin heittää ne alas. Siltä vähän näyttikin. Ei ne puenut sinne alas asti, ne oli tässä. Mä vaan mietin, että tässä on tätä hiekkaa, joka on putoamisherkkää. Joo, mut hiekkaa meillä onneksi on. Katto on sellainen, ja siihen menee kokki.
No mut kun se dirtti meinas tippua, piti ottaa kiinni se. Kato, dirtti eka etusijalla. Joo, mä menen tekemään tänne nyt ihan erikseen kuule ikuisen veden meille. Joo. Tuun ylös. Oho. Mene. Mikä siinä putos? Se oli lumipallo. Ah, Oliko lähelläkäs sua? ei. Aa. Katoin Mäkin- vaan sellainen, mikäs siellä putos? No ei mikään tärkeä ainakaan. Tää on kyllä hidasta hommaa ottaa veden kanssa näitä dirttejä pois. Niin joo, mut arvaaks tää innoittava homma laittaa tän veden kanssa tätä ikuista vettä tänne läjää. Veden kanssa ikuista vettä. Jep. Okei. Okay. Antaaks toi talteen, koska mä kuitenkin misklikkaan siihen. Kai se puketti on sit tuo chestissä. Se on mulla. Haluatko sä ihan varmuuden vuoksi laittaa sen chestiin? En mä voi tehdä ikuista vettä ilman pukettia. No pikkuvikoja. Sit sä Ja selviät mun ilman pitäis sit. ottaa siitä nyt yksi vesi pois, tiedäkään, että mä saisin se ikuisen veden. Joo, mut et ota tästä. No mä otan sen viereisesti sitten. No niin, Täältä missä jäätyy nyt. paljon parempi. Jaiks. Mä kohta putoan tän vittu puketin kanssa. Sit käy huonosti. Siitä on kokkimäärä. Sen sä kyllä huomaat. Ui, siinä ei ollut vettä. Kui alas sä Meni putosit? dirttikin. En mä tiedä silleen, että dirtti katos. No. On se missä? Kato vaan ilmestyviä Varo päälles. Ei se satuta. Eiks lumipallo tee mitään? Se ei tee damakea, se kyllä lyö sua, mut se ei tee damakea. Miten mä olisin osuvinaan suhun yksi kerta? Pysy siinä. Se ei tee mitään. Miksei se pelaajille tee mitään? Se ei tee mitään. Ja se ei muuten vahingoit mobejakaan ihan tiedoksi. Eikö se edes lyö, niin siis niinku punchaa niitä? Ei, vaan jos se on tulityypin mobi, eli blazeit, castit. No, hä. Ne ottaa osumaan. Ennen otti kaikki. Jaa. Sit mä oon tippunut vaan kärryillä updateista. Siinäkään ei ollut vettä. Kuinka alaa sä nyt oot? Silleen, että oli ehkä 10 blokkia alaspäin vielä. Haluatko sä lisätä sitä vettä vähän? Joo, nyt voin kyllä lisätä. Joo, kiitos. Vähän pelottaa tää puu tässä. No jos se kasvaa sun päälle, niin ei siinä mitään. No ei, puntsaa mut vaan alas tästä, mutta ei siinä muuta. Yhtä laha onko? En sano mikä. ai! Mistä päin Mitä se varmaan rupeat tuosta lyömään niitä alas, niin löydä tohon vesi. No niin, kiitos. Kohta meillä on kaikki dirtti talles. Ja tää paikka näyttää aivan hirveältä. Kaikki dirtti. Paljonkaan sitä on mennyt hukkaan. Joo, toi kertoo paljon. Me hyppäsit tosta taidan päältä, mulla on puketti kädessä. Nyt jos et löisi tästä sit mielellään. Mulla ei oo kopla ja mulla on puketti edellään. Ei se mitään. No! Kyllä sä saat parkourata, kato. Parkour Pro! Mä teen tosta melonista muuten nyt siemeniä, ettei sitä vahingossa syödä. Ui. Siellä se menee. Siellä minä menen kyllä. There he goes. Ähm. Et jäädy! Oi voi. Mä tuhlasin yhden veden. Mikä meillä on difficulttina? Normal tai hard. Ei oo kumpikaan. Ruokapalkki kuluu. Joo, Mobeja spawnaa. Mut mulla on ruokapalkki nollilla ja silti 2,5 HP:tä. Sitten meillä on easy, joka käy mulle ihan täysin. Ja... No mut ei se oo hyvä asia, niin pistä se normaalille takas. Mä oon unohtanut vaihtaa sen tuolta servutiedostosta. Noniin. Oi kamala. Tipui vielä. Siellä se menee taas. Siellä se menee. Mut kato, normaali on parempi, niin ruoallakin on joku tärkeämpi merkitys. Are you still alive? Joo, toistaiseksi. Haluatko ottaa ton saplingin talteen? Joo. Älä putoo! Lähti menee sinne reunaan kohti kovaa kyytiä. Se on, no nyt tästä mennään. Siellä se menee. Niin. Saaks sä näkiä, jos mä lyön nää tästä irti? Joo, saa. Ui! Noin. Peruutin vähän liikaa. Sitten hakkaa vielä se yksi. Joo. Nyt. Mä missasin se. Ei se mitään. Meinasin nyt tän tippua tosta äsken.
Hei, miksi täällä on koble? Missä? Täällä alhaalla. Miten siellä on koble? Ei, täällä on like stone. Miten täällä on stone? Miten siellä on stone? Host en on... mä tiedä. We just broke the game. Send Siltä help. vähän vaikuttaa. Mut stonehan syntyy, jos laittaa laavaa virtaan still-veden päälle. Meillä ei ole ollut semmoista tilannetta mun mielestä. Oi miten voi! Nyt varo, tästä se yksi vesisour, se menee kovaa kyytiin alaspäin. Varokki, jos on tää mun. Se ei oo se. Mä tuun. Mites mä ajattelin päästä takaisin täältä? En mä No mä tiedä. hyppään toiseen sourceen. Mä voin tuoda sulle kyllä kohta vedenkin, jos se olisi vaan pysytellyt vähän aikaa siellä elossa. Ei. Mun pitää muistaa. Niin? Tää lainaa tästä yksi soihtu tonne meidän ikuiselle vedelle. Joo, mulla on yksi soihtu invissä. Okei, hyvä, vie se sit tonne, ettei tässä paamana hirveästi porukkaa. Joo. Nää nyt kaikki rupee jäätymään! Ei! Juis, ei! Ei! Ei tää on mun syy! Ota sitten! mä kerkesin. Kerskistä tähän, minkä mä laitoin? Ei, mä otin tän uuden source. Joo, sä otit sieltä jäätymättömästä. Huhhuh. Mä otan sit ton pois, koska meillä ei oo varaa menettää yhtään vettä, kun tää meidän ikuinen vesi jääty. Meillä olisi yksi jääpala täällä. Joo, tuuks sä auttaa mut pois täältä taas? Mulla ei oo pikkiä, ota mä teen pikinäkkiä. No en pysty kyllä hakkaan, menee ihan liian kauan. Mut siinä on oltavasti kiireessä, siis se voi jäätyä nyt tää saman tien, kun mä otan se bloki pois. Mitä?! Perään! Tavarat ottakaa! Se oli slabby. Se oli slabby. Miten? Ei sinne voi. Mä otin sen pois! Suffocated in the wall. Kun mä taisin itse se hajottaa siinä. Kun mäkin breikkasin sitä. Ahaa. Sit se hajos, mut se näytti mulle, että se oli siinä. Mä jäin jögiin siihen. Arvaa muuten, missä ne sun tavarat on. Se meni kuin kaikki mä dirtit. Siis mitä meillä on? Meillä on 15 dirttiä. Ei ollut mun syy, älä nyt syytä mua. Ja sinne meni se ainoa yksi soihtukin, mikä meillä oli. Tää ei oo meidän päivä. Mä uskon, että tää ei oo meidän pelikäs. Ei oo. Tääkin on jäätynyt. Niin on, älä lyö sitä. Siitä ei tuu just vettä, lyödä. jos sä lyöt sen. Noniin, nää pysyy sulana täällä. Joo. Mitäs me tehdään dirttien kanssa? No me tehdään niistä farmi niistä 15. Joo, meillä olisi ollut varmaan stäkki, mut ei. Mä otan tosta nyt muutaman, millä mä saan farmin tehty. Jos mä nyt putoon, niin ei satu ihan niin paljon. Joo, mut mietitään eka mihin se tehdään. Me tehdään se tästä vähän matkaa tonne päin. Okei, paljon sulla on koble? 30. Riittää. Okei. Me tarvitaan soihtuja ennen kuin me voidaan istuttaa sen mitään saadaan samaa millä miivistu. Joo. No niin, hyvin kävi. Just näin. Mut siis miten slabiin voi käydä noin? En mun tietääkseni voikaan. Kun ei se olisi blokki. Niin. Siis kokonainen. Niin, se ei oo edes pokki. Se on hullua. Mä muuten menen siistiin täältä nää. Varo, sinne voi spavnaa ihan mitä vaan sitten, että... Joo, ei tähän polulle voi, mutta nyt päätyy sit- voi. Tipuit sä? Et näköjään. Ihan. Täällä oli jotain, ei oo enää. Okei. Oli. Niin oli. Se kuulostaa aina yhtä hyvältä. Täällä oli jotain. Iks? Täällä oli sittenkin. Mikä Mä siellä oli? tiputtauduin tänne alas, mihin nämä sandit tiputettiin. Joo. Täällä on yksi tämmönen suojablokki, mistä mä en nähnyt alaspäin. Siellä on creeperi, eikö vaan? Siellä oli creeperi. Räjähtikö se? Ei. Sain just pois. Oho. Mut hyvin, sä et huutanut. Mä olisin huutanut niin saatana kovaa tossa tilanteessa. Mä voin kuvitella, kun sä huudat semmoista horjahduksestakin pikkusen luja. Tai et sä huuda, sä kiljut. Totta kai. Noniin. Kyllä mä jo sun osan ajassa mä saan jo huutaa. No joo. Tai yleensä sä vaan kiljut siellä. Onks siinä jotain vikaa? Ei. Mä teen tämmösiä kokkiturvallisia kulkuväyliä tänne. Juissiturvallisia. Okei. Mä yritän päästä pois täältä takaisin. Jos
Minä tosi kuitenkin suurimman osan näitä sändeistä vaan helvettiin. Häh? Anteeksi, mitä? Mä täällä yritän tehdä vähän farmin tapasta. Mä yritän saada kaikki tämmöiset ylimääräiset goblet niinku pois täältä. Hyppy! Hoppans! Ei ihan onnistunut. Just tajusin, että mä saan tähän sukarkeiniin istutettua. Ei siinä ole vettä vieressä. Kunhan et hukkaa pukettia, niin kaikki on hyvin. Mä en vielä istutetta sukarkeiniin, mä istun sen sit kun meillä on soihtuja, että me voidaan oikeastaan taas turvallinen sille. Koska jos se yksi sukarkein hyppää tosta pois ja päättää lähteä karkuun, sit ollaan ulos. Niin, sit meillä ei yhtään. Mulla mennäs käydä niin, että mä menisin tippua äsken tässä. Toisaalta taas, Stackin. Mä en yhtään tiedä mitä hitto sä edes teet. Ei mä otan... Sillä pitää tehdä kirjahyllyjä sun muita. Noin. Because of reasons. Mistä me saadaan nahkaa kirjoihin? En mä tiedä. Niin, sen takia mä en taju mihin hitto me tarvitaan sukarkeiniä. Sillä ei ole Mihin me sitä oikeasti tarvitaan? Sillä ei ole käyttötarkoitus tässä pelissä. Mun pitää katsoa Skyblogin noin saavutukset. Mä joudun tässä vähän. Skyblog... Pigman! Missä? Mistä sieltä olet? Millä perusteella se edes tuli tosta? Millä perusteella se pystyis pavnaa sinne? Siinä on vissiin 9 blokkia. Plus ei oo mitään chunkloadattu. Meppä pois. Ei siihen. No sekin sulta käy. Nyt vaan alas täältä. Mä pysyn piilossa. Heippa. Kiitos. Mä en lyönyt sitä. Hyvä. Mä en ole tyhmä. Siis, onko siellä edes mitään blokkeja, missä vois pavnaa? Glowstonea. Et sit hakannut kaikkea pois. No ennen, koska muuten mä en ois päässyt... Shifti ei toiminut! Tipuits. Melkein. Ai voi. Se oli ehkä liiakin lähellä. No niin. Mitähän täällä on? Craft 10 bookcases. Mut ei me saada nahkaa. Ei me kyllä, voi, se on mistään. entinen. Sit katsotaan sen verran vanha, ei me voi tehdä niitä. Oh well. Okei. No joo. Sitten me vaan mennään jotain muita. Teet sä koivun siihen. Mä haluan koivun. Mut kato, sillä että me saadaan nopeammin, laitetaan tommonen. Ette Teet sä jäädy! Teit sä farmin jo? No miltä näyttää? Onks tuolla farmi? Missä? Tuolla. Ei siellä voi vielä, kun me tarvitaan soihtuja. Ne häviää muuten ne kaikki saplingit sun muut, mitä sinne laittaa. Tai siis ne melonsiidit, ja meillä ei oikein varaa menettää niitä. Siis mä ajattelin ihan omieni äsken, sano uudestaan. Täällä on farmi, mutta sitä ei voi käyttää vielä. Niin, koska me tarvitaan valoa. Niin, me tarvitaan valoa. Pitäisikö meidän tehdä mob-farmi? No, tehdään. Se on helppo tehdä. Tarvitaan siihen... Sä teet 2 leveät käytävää johonkin suuntaan, sieltä on kohta mobeja niin perkeleesti. Yep. Koska ne on ainoa, mihin ne vois spawnata täällä. Mut toisen meistä on nyt pysyttävä täällä meidän baseissa, koska tänne voi spawnata. Pikkuvikoja. En mä yksin jaksa rakentaa. Sä et varmaan halua creeperi pistää meidän chestiin paskaksi. Hei, kyllä me händlätään kaikki. Eikö mulla aina ihan händlätty kaikki? Joo, putoamalla alas, se on hyvä händläystapa. Niin. Plus mulla on 15 koplea. No mulla on... Ne sulle tosta ton verran. No. Kierrä. Siitä ei pääse yli. Siitä pääs vielä hetki sitten. Mihin on päässyt tästä yli?